Sitten seuraa, tuleeko sieltä maalia vai ei, niin Ville Aaltonen antamaan tuota vaparia ja Aaltonen sen antaa. Ja sitten sinnehän se uppoaa ja Narukerä pistää pallon maaliverkkoon. Tähän seuraavaan kohtaan. Näin lähtee sitten oululaiset nousemaan omalta alueeltaan kohti maalia. Sieltä tullaan oikeaa laitaa pitkin kova vauhtisesti. Nyt näyttää kyllä siltä, että siellä on kyllä maali! Ja näin Uistiseura tasoittaa ottelun yhteen. Ja maalin tekijänä on Ukkonen. Hakee toiseen laitaan. Ja näin sieltä tulee sitten näin sieltä tulee sitten maali ja Narukerä siirtyy ottelussa johtoon. Sieltä sitten veto lähtee ja vetoa lähtee sillä tavalla, että pallo menee aina maaliin saakka ja näin sitten Narukerä siirtyy tässä ottelussa johtoon. Taas sen verran siinä tilanteessa, että siitä sitten on vapaa lyönti Olssille. Palloa peliin sinne kohti. Ja nyt siellä on paikka ja Ilari Moisala pistää pallon. Pitkän aikaa täällä 14 kautta Suomessa. Bändiliigassa. Siellä on jälleen maali verkossa. Pallo ja maalin tekijänä oli Aaltonen. Ville Aaltonen maalin tekijänä. Tänään Narukerä. Moisala pitää palloa. Hakee sinne keskelle. Siellä on keltapaitaisia. Ja kyllä. Sinnehän se maaliverkkoon uppoaa tuo pallo ja taisi olla niin, että maalin tekijänä oli Aku Sarkkinen. Katsotaan osuiko oikeaan Ols. Ja sitten haetaan laitaan ja sieltä lähtee veto! Sieltä lähtee veto ja taitaa vetäjänä olla Hartikainen, joka pistää pallon maaliverkkoon, vai onko siellä itse asiassa vetäjänä Väinö Pasmaa? Maalin on Narukerä tänään onnistunut tekemään. Tekeekö se nyt toisen näillä ratkaisuilla hetkillä? Tämä on nimittäin todennäköisesti viimeinen tilanne, joka tähän kamppailuun vielä saadaan. Koska tosiaan 1,5 minuuttia annettiin sitä lisäaikaa ja sieltä lähtee pallo, mutta ei tule maalia ja näin pisteet tasataan täällä Oulussa tänään numeroin 4.